Nyt äiskele suuntaan. Tai jää. Nyt on jäässä. Ei hellitä. Miten se saa sen vitun sen pois? Se saattaa jaloilla niinku eteenpäin. Niin. Jaloilla, joo. Ei kyllä saa paremmin. Se vaan niinku nyt käyttää kunnolla eteenpäin. Ota mä tuun aikaan. Kautta mistä sä teet? Hauska. Kato hienot valot, LED-valot. Hienot LED-valot. Eikö oo? Siinä on LED-valot. Ei tää nyt oo siu. Tää? Ei täällä ole. Ei oo tässä tulee. Ei saa Nyt kylillä ihan. Kohdon poliisi. Kohdon poliisi. Minäkin. Niin, alkoholkona vaan. Tuota juopunen. Juopunen. On se vittu on liukas. On se. On se liukas ajaa. Ei oo. On se liukas. On. Pitää tuonne naastarenkaat. Niin, pitäis nastarenkaat. On se saatana liukas. On se. Ei